Eli vaateteollisuus on aina kopioinut mielellään näitä kuvioita luonnosta, ja ennen kuin niitä päästiin tekemään keinotekoisesti nanotekniikan avulla. Ja tämä nanotekniikka on mahdollistanut muun muassa ultravioleettisäteilyä kestävien tuotteiden valmistuksen. Eli kaikista näistä Jumalan ihmeistä on heti tehty teollisia sovellutuksia. Tässä on morfoperhonen, joka elää tropiikissa. Ja nämä on todella hienoja. Mä kävin Lontoossa kuukausi sitten tämmöisessä perhossa teltassa, missä oli luotu tämmöinen kostea kuuma ilma. Ja siellä nämä morfoperhoset lenteli ihan ja istui olkapäälle. Mulla tässä oli hirveän kiva. Ja ne lentää siis tropiikissa, jossa sataa jatkuvasti melkein tosi isoja raskaita pisaroita. Niin nyt jos tuon perhosen siivelle osuisi jatkuvasti raskaita sadepisaroita, niin sehän kastuisi ja putoisi maahan ja lento loppuisi siihen. Mutta Jumala on hoitanut sen homman niin, että sen lisäksi, että tuo sininen väri synnytetään näillä pienillä prismoilla, niin siihen on laitettu se rakenne semmoiseksi, että se rikkoo sadepisaran, niin että tämä ei kastu. Ja sepä se vasta on niin kuin nerokasta. Tämä on inspiroinut, tämä loistava sininen välkehdintä on inspiroinut tuommoista kanadalaista nanotekniikan turvajärjestelmiä kehittävää yritystä suunnittelemaan vallankumouksellisen järjestelmän väärennettyjen seteleiden valmistamisen estämiseksi. Siihen ei tarvita mustetta eikä kemikaaleja, että tämä nerokas järjestelmä hyödyntää valon taittumista urissa, jotka ovat kooltaan nanotasoa, eli 1500 kertaa hiuksen läpimittaa pienempi. Eli nyt et voi enää 20 tai 50 euron seteleitä väärentää värikopiokoneella. Näissä uusissa seteleissä on tämä tekniikka, niin se värikopiokone ei nimittäin kopioi niitä uria. Et se heti jää kiinni se väärentäjä. Ja tämä on väärentäjien kauhu. Ja aiheuttaa katastrofin 650 miljardin dollarin arvoiselle rahan väärentämisteollisuudelle. Siis rahan väärentäminen on iso bisnes. Niitä väärennetään 650 miljardin dollarin arvosta vuosittain, mutta nyt se on loppu, kun otettiin tuota perhosen siivestä tämä turvatekniikka. Se on parempi kuin hologrammi. Ja lisäetuna on, että kuva voi olla joko silmin nähtävissä, mutta myös vain erikoisen lukijalaitteen havaittavissa. Että tämä on hieno esimerkki biomimiikan tai biomimetiikan mahdollisuuksista. Eli luonnossa on siis suunnittelua, nerokkaita ratkaisuja, jotka on nyt otettu teolliseen käyttöön tämmöisen tieteen toimesta kuin biomimiikka tai biomimetiikka. Että siellä on niin kuin tämmöinen tuplanerous. Tässä toisenlainen morfoperhonen. Ja tässä vielä yksi. Ne on nättejä ja upeita. Värit tulee siis nanotekniikalla urista, ja tuossa on semmoinen vettä hylkivä pinnoitelu vielä kaiken lisäksi. Eli tämä on tärkeä Suomessakin, että tätä voi käyttää lentokoneen moottoreissa, ettei ne jäädy. Sitten tuulivoimaloitten, missä lavat, niin jos tulee jääsadetta, niin ne voisi kuormittua jäällä, mutta peitetään tuolla tekniikalla, niin se pomppaa pois se pisara siitä ennen kuin se ehtii jäätyä. Tämä on hirveän iso merkitys. Tai puhelin tai sähköjohdot. Puhelinjohtoja ei kohta enää ole, kun kaikilla on kännykät, mutta sähkö menee aika paljon vielä johdoissa, niin jääsadehan tekisi niistä paksuja jääklönttejä ja sitten romahtaisi maahan. Niin jos ne pinnotetaan tuolla morfoperhosen tekniikalla, niin ei ne jäädy. Ne. Lannat. Se luonto on täynnä tämmöistä supernerokasta ideaa. Noin. Eli sähkölinjat ei enää jäädy. Tolleen se tekee sen, että se sädepisara tulee ja se pinta on silleen rakennettu, että se rikkoo sen poispompaavan vesipisaran, että se ei kastu. Nyt on tekeillä tuommoisia rankkasadetta kestäviä ulkoiluvaatteita, että sä voit ostaa semmoisen tuulipuvun, että et tarvii enää sateenvarjoa, että menet tuonne ulos, niin ei kastu. Tuossa vielä mikroskooppikuva näistä rakenteista. Mulla on tuossa Eläimet opettavat kirjan kannessa on kuva tästä tällaisista värillisistä väreistä, jotka tuottaa ne värit, että miten hieno se on se lopputulos, mikä siitä sitten tulee. Ja miksi evoluutio olisi luonut tuommoista superhienoa kauneutta ja välkehdintää, että jos evoluutio olisi totta, niin kaikki
perhoset olisi vähän mustavalkoisia ja kaikki linnut olisi niin kuin variksia. No miksi perhonen pysyy ilmassa ja miksi se lentää sattumanvaraisesti mutkitellen, niin perhosella on se ongelma, että se on niin kuin lentäisi tällaisilla levyillä, että siinä ei ole tätä kaarta niin kuin linnun siivessä, joka on tässä nosteen. Niin miten Jumala on sen ratkaissut ja miksi lentää tälleen näin, niin että eikä mene niin kuin paarnot tuosta suoraan. Niin. No, perhosella on se ongelma, että se on niin välikäs, että lintu näkee sen ja syö sen, kun se on niin komea, mutta Jumala on laittanut sille sellaisen lennon, että se liitelee näin ja kurvaa niin nopeasti, että lintu ei kurvata yhtä nopeasti, ettei saa sitä helposti. Ja siellä on niitä rakenteita, niin sen lisäksi, että se tuottaa sen värin ja torjuu sateen, niin ne nanorakenteet siinä siiven alla on semmoiset, ne synnyttää mikropyörteitä, joiden varassa se leijuu näin. Ja se säästää 15% bensaa, kun se pysyy leijumalla siellä ilmassa. Että siinäkin on nerokkuutta. Eikä se tähän lopu, että sen lisäksi, että se antaa sen nosteen, siis sen nanorakenne ja torjuu sen kastumisen ja tuottaa sen värin, niin yöperho silloin semmoista niin kuin mehiläisen muna- ja kennomaista rakennetta. Että niin kuin tiedätte, niin lepakot syö kiitäjiä, yökiitäjiä ja ne nappaa ne niin kuin tutkan avulla, että lepakolla on semmoinen klik-ääni, joka on sellainen, että me ei kuulla sitä. Ja se lähettää sen äänen ja se heijastuu siitä yökiitäjäperhosesta takaisin. Ja sitten se lepakko tietää, missä se on ja syö sen, mutta näille on Jumala laittanut, ettei se lepakko syöisi kaikkiin niitä kiitäjiä, niin se on laittanut tämmöisen kennomaisen häiverakenteen, että ne on niin kuin hunajan kennon muotoisia, että se lepakon ääni tulee, niin se menee vinoon siitä kennorakenteesta, se ei saa niitä kaikkia kiinni. Ja tätä käytetään ikävä kyllä näissä, tai ikävä kyllä, mutta tämähän on langennut ja julma maailma, niin näissä häivehävittäjissä. Ne on kopioinut sen pinnan, ne ei näy tutkassa, kun ne ottaa näitä yökiitäjiltä sen siiven rakenteen. No tossa on sitä, niin kuin, mitä se tarkoittaa, että se leijuu, niin siinä on tuommoisia hyvin monimutkaisia rakenteita, jotka mahdollistaa sen lentämisen. Tuossa on mikroskooppikuva niistä rakenteista, jotka tekee sen, että se perhonen leijuu tälleen. Et jos joku sanoo, että ei luonnossa ole merkkiäkään suunnittelusta, niin mitä se tämä sitten on oikein? Ja toikin on elektronimikroskooppikuva, että ne on tosi pieniä rakenteita. Et Jumala on kyllä niinku supernerosuunnittelija. Kauneutta, tyylikkyyttä, lentoa, polttoainesäästöä, pysyy kuivana, väistää lepakon tutkaa, niin mitä kaikkea vielä näistä löytyykään. Jumala on supernero. On kiva niin tutkia luontoa. Ei silleen, että me keksisin jonkun evoluutiotarinan, miten evoluutio tuotti nämä rakenteet. Ei tietenkään mitenkään, koska Jumala on ne suunnitellut ja tuottanut. Et Jumalahan suunnittelee silleen, että Jumalalla on se tuote jo mielessä ja sitten hän tekee sitä, että eihän lähde sitä mistään kärpäsestä kyhäilemään sitä perhosta, vaan kyllä se on niinku top down, eli ylhäältä alas suunniteltu. No tästä tehdään nyt tuuliturbiineita, että on hoksattu, että jos pannaan tuommoinen pinnote, niin saadaan perhospinta tuuliturbiineita, niin 15% enemmän tehoja. Eikä jää. Et se tämmöinen suoraan teollisiin sovellutuksiin nyt tulossa näistä. Kaikki Jumalan suunnittelemat tekniset ratkaisut on 100 kertaa parempia kuin mihin insinöörit parhaimmillaan pystyvät. Näin se on. Ja sitten sanotaan, että Jumala ei ole, että sattuma teki kaiken tämän. Ei ole uskottavaa. Sä muistutat, ajatelkaa ihan itse. Jokainen on tiedemies, jokainen meistä teki havaintoja. Jokainen meistä voi tehdä sen johtopäätöksen, että se on suunniteltu. Ei tämä ole vaikea. Ja kaikista tärkeintä on, että älkää uskoko auktoriteetteihin. Vaikka 1000 valkotakkista ravatilla varustettua fiksunäköistä tiedemiestä toitottaisi jotain, niin ei se välttämättä ole ollenkaan totta, vaan he laulaa siinä kuorossa, koska muuten he saa potkut töistä. Tämä on niin kuin lähes naurettavaa tämä homma. Mutta näin se menee. Täällähän on niin kuin asema, raha,
valta, tutkimusrahat, uskottavuus, kaikki on pelissä. Ei tiede ole mitään niin kuin reilua peliä ollenkaan. Se on hyvin likasta peliä. Sanon nimimerkki kokemusta on. Mä oon 20 vuotta opettanut lääkäreitä ja me oikein nautitaan siitä, kun me revitään erilaisia tutkimuksia kappaleiksi, kun me katsotaan, että jos joku lääke pitää osoittaa, että se toimii, niin me katsotaan, että kuka rahoitti sen, oliko tutkimustulos jo valmiina ennen kuin lähdettiin tutkimaan ynnä muuta, että älkää ulkokaan, että peli on reilua. Että kyllä se on aika liikasta se peli. Ja ihmisillä on erilaisia motivaatioita tehdä erilaisia asioita, mutta älä ole huolissasi. Sä olet pätevä henkilö tekemään itse omat johtopäätökset. Mä sanon tämän sen takia, että huomenna tulee joku, joka julistaa, että taas löydettiin uusi esi-isä ihmisille joku luunkappale jostakin Afrikasta, niin ne on kaikki osoittautunut vääriksi. Se sukupuu laitetaan uusi kerran vuodessa, niin kuka semmoiseen uskoo? Eli kyllä niin ihminen on jotakin muuta kuin simpanssin serkku. Jos meillä on niin kuin täällä tämmöinen komputeri, jossa on enemmän mikroprosessoreita kuin kaikissa maailman tietokoneissa, niin sitten sanotaan, että ihmisen ja simpanssin ero on 1%, niin ei simpanssilla ole tämmöistä vehjettä täällä. Eikä se lähetä kavereita puuhun, niin kuin ihminen lähettää. Et se on oikeastaan niin kuin, tekisi mieli käyttää jotakin muuta sanaa, mutta mun on pakko sanoa, että oppikirjoissa valehdellaan kylmäverisen rauhallisesti, että ihmisen ja simpanssin ero olisi mukamassa 1%. Sehän on ihan täyttä roskaa. Meillä on semmoiset aivot, meillä on puhekyky, meillä on erinomaiset kädet, me kävelemme kahdella jalalla. Ne on kaikki hirvittävän monimutkaisia juttuja. Ne on valovuoden matka simpanssiin. Mutta tälleen niin kuin kylmän rauhallisesti opetetaan tunnustuksellista ateismia biologian tunnelma. Tunnustuksellisen kristinuskon opetus on kai koulussa kielletty jo ajat sitten, mutta tunnustuksellista ateismia saa kaiken rauhassa opettaa biologian tunnelma aivan täyttä hölynpölyä. Tuuliturbiineihin laitetaan näitä pinnoitteita. Luonnossa on muitakin värejä, helmiäinen on kaunis. Se on tehty tuommoisista niin kuin CD-levyistä, että siellä on tuo niin kuin CD-levyn pinnoite, että sieltä se helmiäisen loisto tulee noista, katsotaan elektronimikroskoopissa sitä rakennetta, niin tulee näistä heijastumia näistä levyistä siinä pinnalla. Sehän on orgaanista ainetta, eli se tuottaa se eläintä helmiäisen siihen. Ja nyt on aika hauskaa, että mullakin on kotona tämmöisiä aika paljon fossiileja, että sen lisäksi, että mä oon itse siellä kotona vanha fossiili, mulla on fossiileita ja niissä on helmiäistä pinnalla. Mulla on 200 miljoonaa vuotta vanha ammoniitti kotona, jossa on komea helmiäinen pinnalla. No helmiäinenhän on siis, se on bakteerien Hesburger, ne syö sen. Se on ruokaa, se on niin kuin eloperäistä tuotetta. Miten ihmeessä bakteerit ei olisi huomannut syödä sitä helmiäistä 200 miljoonan vuoden aikana siitä mun fossiilista? No se johtuu siitä, että se fossiili on hautautunut vedenpaisumuksessa noin 4500 vuotta sitten, että ei ole ehditty vielä kaikkea syödä. Mutta ei missään tapauksessa voida puhua 200 miljoonasta vuodesta. Tämä on ihan hassu. Kaikista fossiileista maankerrostumista alkaen 400 miljoonaa vuotta sitten löytyy näitä ammoniitteja, jotka on ihan samannäköisiä jossain helmiästä. No sehän kertoo, että ne on hautautunut vedenpaisumuksesta. Jos vedenpaisumus on totta, niin silloin meidän pitäisi löytää maailmasta, niiltä alueilta, missä ei ole ollut jääkautta, niin kuin täällä on ollut, joka on höylännyt ne pois. Meidän pitäisi löytää kilometrien vahvuisia kerrostumia, jotka on täynnä merieläinten fossiileja. No mitä me löydetään? Me löydetään kilometrien paksuisia kerrostumia, jotka on täynnä merieläinten fossiileja. Siis juuri niin kuin pitääkin löytää. 1700-luvulle asti uskottiin, että kaikki nämä kerroskivilajit on vedenpaisumuksen latomia. Niin kuin ne onkin.
Mutta sitten poliittisista syistä niin haluttiin niin kuin kääntää se sellaisiksi, että juuri nämä kerrostumat kertyy niin kuin aina sentti tuhannessa vuodessa niin kuin pikkuhiljaa. Siinä on vain yksi probleemi. Sateet, eroosio vie joka vuosi jokien mukana merenpohjaan 90 miljardia tonnia maa-ainesta ja kanassa avena mutana. Eli nämä kuluu nämä mantereet sellaista vauhtia, että 15 miljoonassa vuodessa kaikki mantereet menee jokivesien mukana merenpohjaan. Kuinka voidaan sitten sanoa, että tuossa on mulla 500 miljoonaa vuotta vanha kerrostuma? Ei, tämä homma ei niin kuin toimi. Mutta tässäkin pitää ajatella itse. Tämä on ihan täysin ymmärrettävä asia. Mä kirjoitan myös tästä aiheesta pikkasen tuolla Eläimet-kirjassa, samoin kuin jääkaudesta, johon en nyt mene, mutta ainoa selitys jääkauden olemassaololle on muuten, uskokaa tai älkää, niin kuin vedenpaisumuksen tapahtumat. Mitään muuta selitystä ei ole sille, miten me saataisiin tähän kohtaan 3 kilometriä jäätä. Mutta se selvii tuosta kirjasta. Sen voi myös katsoa seurakuntalainen.fi-sivulta. Mulla on siellä jääkaudesta tuommoinen yksi blogi, mistä voi katsoa, että miten se meni. Tällaisessa esityksessä ei ehdi mennä kaikkiin asioihin. Noin, tuossa on tätä kitiiniä. Se on vähän samanlaista tuollaista selluloosamaista eloperäistä ainetta, josta tulee tuo koppakuoriaisten välkehdintä. Tätähän käytetään tätä kitiiniä muun muassa kirurgiassa, tehdään lankoja, että tämä Jumalan niin kuin, tuote on soveltu esimerkiksi kirurgien lankoihin, tuollaisia, jotka on tosi pois imeytyviä lankoja. Tässä eräitä kitiinin sovellutuksia. Tämä on hauska tämä haikala. Niin kaikista nopein kala on ilmeisesti miekkakala, joka menee vähän yli 100 km tunnissa, mutta menee se tämäkin 80 km tunnissa parhaimmillaan. Ja olympiauimarit kiinnostui tästä, kun tämä menee vedessä niin lujaa ja ne huomasi, että sillä on tuollainen karhea emalimaisista suomuista muodostuva nahka. Ja ne teki tällaisia uimapukuja. Te muistatte, että joskus oli miehilläkin tämmöinen uimapuku, että melkein koko vartalo oli täynnä. Ja ne teki heti uudet maailmanennätykset, kunnes huomattiin, että ne on nyt kielletty ne puvut. Se sanotaan tarkkaan, että miten se on pukudopingi. Että miten paljon se puku saa olla tähän reiteen. Mutta se on niin tarkkaan määritelty, koska hai-pinnotteella niin pääsee lujempaan vedessä. Se poistaa sitä kitkaa. Tätä pinnotetta käytetään myös laboratoriokoeputkissa, koska bakteerit ei tarttu siihen. Sillä on monia etuja. Mut myös semmoinen etu, että tästä vedettiin tuo hai-pinnote tuohon uuteen Airbus A320 lentokoneeseen, jonka nimi on Sharklet, eli pikkuhai. Tämä pinnote auttaa niin, että kun se käy tuohon Kanarialla edes takaisin, niin 1400 litraa bensaa säästyy, kun pantiin hai-pinnote. No autoteollisuus tietysti, mä en tiedä milloin tämä tulee formuloihin, mutta ainakin Peugeotin urheiluautoon vedettiin heti hai-pinnote. Vähemmän bensaa, enemmän vauhtia. Suoraan luonnosta tätä on kopioitu. No sitten noihin mustekaloihin, niin nehän on hauskoja otuksia. Ne käyttää väritystä naamioituakseen, vaikka ne on värisokeita. Miten ne osaa valita ne värit naamioituakseen, vaikka ne on värisokeita? Ei kenelläkään harmaita aavistustakaan. Mutta mustekalojen joustava hermosto sallii niiden vaihtaa väriään ja jopa nahkansa pinnan rakennetta piiloutuakseen saalistajilta. Mustekalojen silmät pystyy kyllä aistiin tuon valon polarisaatiotason, mutta ei ne värejänä. Ne voi muuttaa väritystään erittäin nopeasti erityisten värisolujensa ja niiden kokoa säätelevien lihasten avulla. Jokainen värisolu saa hermoston kautta omat yksilölliset ohjeensa. Näin värinvaihto käy alle sekunnissa, kun uhattu mustekala sulautuu ympäristönsä väreihin. Siis se tekee sen alle sekunnissa. Sitten sillä on vielä peilisoluja, jotka tehostaa tätä vaikutelmaa. Mutta mitkä on ne näköaistin antamat vihjeet, siis värisokeen mustekalan antamat vihjeet, joiden perusteella mustekalat muuttavat väritystään? Tätä ei tiedetä, ja ne mustekalat on lisäksi värisokeita. Tämä on ihan uskomaton juttu, mutta tässä on iso aukko tiedossa. Tätä ei ymmärretä ollenkaan. Mutta mustekala ymmärtää, se tekee sen. Onko tässä diassa mustekala? On.
se on tossa, kun se joutuu tuommoiseen ympäristöön, niin se muuttaa sekunnin sitten se toiseksi. Sitten jos se joutuu hiekkaan, niin sekunnissa se tekee tämän. Se matkii näitä kiviä. Tämä tapahtuu näin nopeasti. Sitten jos tuo mustekala joutuu tuommoiseen pusikkoon, niin se tekee tämmöisen tempun. Että se työntää itsestään tämmöisiä oksan tynkiä ja koittaa matkia tätä pusikkoa. Tämä kaikki vetää alle sekunnissa. Eikä kukaan tiedä, miten se tämän tekee. Mutta tämä on niinku tätä, sanoisinko, evoluutionistit sanoivat, että kyllä se luontoäiti on ihmeellinen, kun se on kehittänyt tämmöisen jutun. Tämä on tämän Jumalan huumorintaju. Ja kyllähän tämä mustekala tarvii tätä, muuten mustekalo ei kohta olisi, kun haikalat söisi ne kaikki pois. Se pystyy sen lisäksi niin kuin kahteen suuntaan muuttaa sitä väritystä. Niin kuin, jos hai menee ylhäältä, niin sinne päin. Ja sitten jos tulee rausku sivulta, niin se on sinne päin. Se on kahteen suuntaan naamioitunut samanaikaisesti. Tämä todettiin israelilaiset tutkijat, totesivat äskettäin. No sitten on tämä on mun mielimustekala. Tämä on Sepiolida mustekala, joka asustelee Havaijilla. Ja tämä pieni kiva mustekala, niin se lähtee aina yöllä syömään ja siellä on valkoinen hiekka, kirkas vesi ja kirkas kuutamo. Niin kun se lipuu siellä kirkkaassa vedessä valkoisen hiekan päällä, niin siihen jää varjo alle. Ja haikala näkee sen varjon ja syö sen. Mutta Jumala on hoidellut tämän homman silleen, että ajatellut tätä pientä mustekalaa. Siis Jumalahan pitää huolta eläimistä. Peurojen synnytyskipua Jumala valvoo. Jos kaksi varpusta putoaa maahan, niin Jumala tietää sen. Jumala auttaa ihmistä ja eläintä. Jumala totta kai tykkää luodustaan eläimistä ja hän auttaa niitä. Ja tätä Jumala on auttanut silleen, että hän on pistänyt tuonne taskulamput tuonne Sepiolidan mahan alle, jolla se valaisee näillä taskulampuilla pois sen varjon. Tämä on oikeasti totta. Ja siellä on nimittäin tällaiset pienet rauhaset tuolla, joihin se erittää valoa tuottavien bakteerien herkkuruokaa. Ja ne valoa tuottavat bakteerit on siellä mahan rauhasissa, ne tykkää olla, kun ne saa ilmaisen lounaa ja tuottaa sen valon. Sitten sulla on selässä tuommoinen lux-mittari tuolla, jos se mittaa, että jos siellä yhtäkkiä menee pilvi kuun eteen, niin pitää vähentää valoa, koska muuten sinne jäisi valokiila sinne, joka paljastaisi sen olemassaolo, niin se säätelee sitä valoa sen mukaan, kun tarvitsee. Tämä on aika hauska juttu. Ja tässä voisi, niin kuin, se säätely tapahtuu silleen, että se supistaa tai aukaisee sitä onteloa, missä pohjalla on ne valot ottavat bakteerit, niin se säätää sen valovoimakkuuden aina just täsmälleen oikein. Jos voisi niin kysyä, että miten evoluutio tuotti tämän ja miten nämä selvisi hengissä ennen kuin nämä valolamput sinne kirittyy. Niin mä tykkään tästä, että tämä on niin tästä Jumalan niin huumorintajua. Tästä vätästä irrottelua, että se heittää tällaisia pieniä haasteita että darwinisteille, että selittäkää nyt tämäkin homma. Eli se naamioituu. No, tässä oli tämä meidän ystävä, joka aikaisemmin on esiintynyt nyt täällä jo, se kameleontti pystyy mittaamaan tarkalleen, missä toi on toi vötökkä tällä telefotolinssillä. Ja sitten se ampuu tällä sinkokielellä. Ja tuossa on kun tämä kieli syöksyy tonne, niin samalla kun se syöksyy, niin siihen muodostuu imukuppi, joka ottaa tämän talteen. Ilman imukuppia, niin se vaan tyrkkää sen myönteisen kauemmaksi ja jäisi oman ruokaa. Mutta se imukuppi tulee siinä samanaikaisesti, että se vetäsee sen suuhunsa. Tuo on tuossakin niinku selittämistä. Darwinistit sanoivat, että yhtä aikaa kun tämä kieli kehittyi, niin siihen päähän kehittyi tämmöinen imukuppi. Mutta kuinka sokea sattuma voisi tehdä tämmöistä? No tässäkin niinku, sä voit itse ajatella, että kumpaa sä uskot. Että uskot sä, että tämä mekanismi on luotu, onko se kehittynyt? Ei tämä niin vaikeaa. Silmissä on nerokkaita optisia ratkaisuja. No tuosta voisi ottaa tuon. Tällä ötökällä on tämän hetken monimutkaisimmat silmät. Se on sirkka-äyriäinen ja siellä on 10 000 linssiä varren päässä kummassakin silmässä. Ja ne jakautuu kahteen puoliskoon. Ja tuossa on tuollaiset raidat, jotka näkee sitten infraa ja polarisoitunutta ja muuta valoa ja värejä paremmin kuin ihminen.
Tämä tarvii niitä silmiä, koska se syö usein läpinäkyviä katkarapuja ja polarisoitunutta valoa näkevillä silmillä se näkee, missä ne on ne katkaravut. Sitten se on tästä nyrkkeilyhanskat, jolla se, jos se löytää jonkun kotilon, minkä se haluaa syödä, niin se vetää tuolla nyrkkeilyhanskalla sen hajalle yhden iskulla. Ja se isku on niin kova, että se vastaa pienoskivärin luodin osumaan. Että tätä ei voi pitää akvaariossa, kun se rikkoo jopa 5 sentin paksuisen akvaariolasin. Tämä on niin kuin ihmeaine. Tutkijat sanoivat, että tämä on materiaalin graalin malja, että kevyttä, vahvaa. Se, siitä tehdään parhaillaan tämmöisiä turvaliivejä, siis luotiliivejä, koska se on hyvin kevyt eikä luotimen läpi. No, tuossa on lähikuva tuosta silmästä. Se on hyvin monimutkainen. Siinä on tosiaan näitä raitoja, jotka on osa erikoistunut väreihin, osa polarisoituneeseen valon, osa infrapunaa. Miten ihmeessä tämmöinen silmä olisi kehittynyt? Se on aika haasteellista. 10 000 linssiä per silmä. Molemmat tappien päässä ne pystyy itsenäisesti liikkumaan. Tämä on mun mielihämähäkki, se on hyppyhämähäkki, 8 silmää. Ihmiset yleensä inhoaa hämähäkkiä, mutta mä rakastan niitä, koska hirveän uskomattomia kavereita. Muuten mä kerron teille, että älkää rusentako niitä, koska ne on rauhoitettu. Mieluummin ottakaa varovasti ulos, että niitä ei saisi oikeastaan tappaa, mutta hämähäkihän tekee noita seittejä. Ja se seitti on vahvaa, että se on maailman vahvin köysi. Että jos sä laitat hämähäkin seitistä tuommoisen pikkusormen paksuisen köyden, sitten sä teet semmoisen verkon, jonka läpimitta on 100 metriä ja verkon silmä on sama kuin siikaverkossa, eli noin 40 milliä, niin laitat sen verkon tonne ja jos jumbojet lentokone törmää siihen verkkoon, niin se pysähtyy siihen verkkoon, eikä se verkko mene edes rikki. Se on niin vahvaa ainetta. Ja tätä on yritetty insinöörit tehdä yhtä vahvaa köyttä, vaan ei ole pystynyt. Ei pysty. Sen salaisuus on murtamaton. Mutta se vaan toimii. No, tämä hyppyhämäkki on laiska, se ei viitti tehdä verkkoon. Niin. Mutta jotenkin se tarvii saada ruokaa, niin herra on laittanut sille 8 silmää, jolla se pystyy vähän päätään heiluttelemalla niin määrittämään, että se kärpänen on tuolla koillisessa 13,7 sentin päässä tarkalleen, niin se tietää sen. Se mittaa näillä silmillä, mä en kerro sitä mekanismia, se on aika mielenkiintoinen, niin missä se kärpänen on, sitten se hyppää sinne ja erehtymättä saa sen saaliiksi. Hyppyhämähäkki. No siinä on myös selittämistä, että miten tämmöinen järjestelmä kehittyy. Sillä ei ole muuten lihaksia, se käyttää niin kuin hydrauliikkaa tuossa ponnahduksessa. Aika mainio. Sillä on laitettu tuollaiset vauhtiviivat, kun se menee niin kovaa. Tämä on tätä Jumalan niin kuin ilottelua, että jos evoluutio olisi tehnyt tämän, niin sehän olisi vaan pelkkää mustaa. Mutta miksi siinä on tällaiset komeat vauhtirajat? Onhan tämä niin kuin aika tyylikäs. Tyylikäs veikko tämä hyppyhämähäkki. Tuossa lähikuva silmistä. Ne on vähän erilaisikin vielä ne silmät, että niillä on erilainen funktio ja erilainen toiminta on erilaisia silmillä. On se mainio. Siinä on hirveästi teknologiaa. Että rusennat tonnissa, rusennat enemmän teknologiaa kuin sä rusentaisit jumbojetin. Eli siinä on ihan oikeasti paljon enemmän niin kuin rakenneosia ja teknologiaa kuin jossakin suihkukoneessa. No tuossa on maneetti, sekin näkee. No kaikista monimutkaisimmat silmät oli jo trilobiiteilla, että elämän darwinistisissa lähtökuopissa oli jo kaikista monimutkaisimmat silmät. Mä kerron niistä enemmän tuossa Eläimet-kirjassa. Hyppään tuosta vähän yli. No sitten on kivoja tämmöisiä kaloja. Tuossa on tuommoinen nelisilmäinen kala. Näitä on tuolla Meksikossa joissa tuommoisia kaloja, joilla on 4 silmää, että tuossa on veden pinta, että tämä tykkää katella ilmaa ja veteen, ja niissä on ihan eri ominaisuudet näissä silmissä. Mä olen nähnyt näitä akvaariossa Chicagossa 4-silmäinen kala. Tai sitten tämä vesipistoolikala. Tämä kala ampuu niin kuin vesipistoolilla ruokansa. Tuolla oksalla on joku hyönteinen, niin sillä on vesipistooli suussa, ja se ampuu sen hyönteisen alas. Mutta tässä on vain sellainen probleemi, että sen pitää
kun tämä veden optiset ominaisuudet on eri kuin ilman, niin sen pitää täältä vedestä tähdätä niin kuin ohi. Se tietää, että paljonko tarvii tähdätä ohi, jotta osuu. Eli tämä on verrattain vaativa juttu. Mä olen kyllä itsekin varusmiespalveluksen aikana ampunut valiot sotilaskiväärillä, mutta se on helppoa, kun ei tarvii niin kuin vedestä ampua ilmaa, mutta paljonko tähtään ohi, jotta mä saan ton. Niin silloin on tämmöinen bio-ohjelma tuolla päässä, joka opettaa sitä, että miten tämä homma hoidetaan. Ei näille mitään selityksiä ole. Nämä on aika hauskoja juttuja. No otetaan tässä vielä joku otus. Ennen kuin mä lopetan, niin tikka on mun mieli lintu, sillä on tyrmäyksen kestävä pää. Että tikkahan voi lyödä ja lyökin niin kovaa, että jos varpunen yrittäisi samaa, niin se olisi heti knockout, se menisi kanveesille ja ottamaan lupua. Mutta miksi tikka, niin tikan aivot ei tuhoudu, kun se lyö tosi kovaa, niin silloin teknisiä ratkaisuja siihen. Mä olen lääkärinä hoitanut jonkin verran entisiä nyrkkeilijöitä ja en viitti sanoa mitään nimiä, enkä mä saakaan sanoa, kun mulla on vaitiolovelvollisuus, mutta ne on hirveän mukavia kavereita. Niiden kanssa on kiva jutella, mutta ne ei parin sekunnin kuluttua muistaa enää, mistä puhuttiin just. Että se vaurioittaa päätä, että ihmisen aivothan on tuollaisessa vesisäkissä ja aina kun niitä lyödään, niin niihin tulee kyllä vaurio, vaikka nyrkkeilijät, promoottorit kovasti selittää, että se on turvallinen laji, niin mä voin sanoa, että se ei ole turvallista. Futiksessa on sama, kun tulee märkä, kova jalkapallo päähän, kun ne pelaa pääpeliä, niin kyllä siinä vammaa tulee, se on ihan selvä oma. Mutta sitä ei saa sanoa ääneen, ainakaan Seinäjoella, teillähän oli mestaruus viime vuonna. En tiedä, onko alavuudella joukkuetta, mutta Seinäjoella on. Kivahan se on urheilla, mutta ei kaikkea niin kuitenkaan kannata tehdä niin kuin terveyden uhalla. Että mä oon pitkään miettinyt, että miksi niillä futareilla kypärät päässä ihan oikeasti. Eihän toinen mitään haittaa, suojelisi vähän aivoja. Mutta tikalla on kypärät päässä. Eli pää on tyrmäyksen kestävä. Sitten sillä on tuollainen kieli, millä se ampuu sen saaliin, että kun se tekee reijän siihen puuhun, niin sitten se ampuu tuollaisella kielellä 10 senttiä ja nappaa sen saaliin sieltä. Se on aika kiva. Kiva toi kieli, se sinkoo sieltä ulos. No, tikkojahan on kaikilla mantereilla Australia lukuun ottamatta ja se pää on suunniteltu kestämään kovia iskuja. Ja se on mahdollista, koska tikalla on iskuvaimennusjärjestelmä, joka estää tikan aivoja vaimoittumasta. Aivojen koko on pieni ja niiden anatomia, eli mahdollisimman suuri kontaktipinta kalloluuhun nähden suojelee niitä. Kallon luut on tavanomaista paksumpi ja luissa on lisäksi ilmaa sääteleviä onteloita, jotka vaimentavat iskuja. Isku tapahtuu myös samassa tasossa ilman kiertymistä, joka olisi aivoille tuhoisaa. Tämä kieli on hauska, että se tulee ulos tuolta tikan oikeasta sieraimesta, sitten se matkustaa nahan alla tästä otsan yli, se jakautuu kahtia tässä päälailla, muodostaa se lihaskypärä, sitten se taas muuttuu yhdeksi kieleksi, se tulee ulos jommalta kummalta puolelta täältä nokan tyvestä, ja sitten se voi ampua sen 10 sentin päähän pam. Ja tämä homma niinku jännittyy aina, kun se lyö ja pitää ne aivot niinku paikalla, se on kuin lihaskypärä. Nyt jos ajattelet, että miten evoluutio tämän tuotti, että jos joku varpunen rupesi kadehtiin tikkaa ja ajattelee, että minäkin haluan tehdä tuommoista hommaa, ja eihän sitten mitään tule, se olisi saanut migreeniin. Tai se varpusen, niinku, se kieli olisi ruvennut matkaamaan täältä varpusen toisesta sieraimesta ulos. Pikkuhiljaa tuosta edennyt evoluution mukaisesti ja tuossa jakautunut kahtiin, niin eihän se toimi. Sehän olisi kuollut nälkä se varpunen, kun kieli täällä jossain seikkaa. Kyllähän tämä niin kun on selvästi suunniteltu tämä homma, eikö vaan? Eli kyllä niin kun, tässäkin niin kun, suosittelen sitä, tehkää itse johtopäätökset. Olisiko tämä niin kun kehittynyt vähitellen tuosta, olisiko joku sen suunnitellut? Niin ei tämä ole vaikeaa. Kyllä tämä on suunniteltu homma. Silloin vahvat niskalihakset, ne jännittyy millisekuntia ennen kuin se nokka osuu siihen puuhun, niin
se iskuvaikutus vaimenee, kun koko keho ottaa sen vastaan. Ja tässä on monta niin kuin tuommoista iskuvaimennusjärjestelmää päällekkäin. Vahvat niskalihakset toimii tällä tavoin myös iskuvaimentimena. Sillä on vähän aivoselkäydin estettä ja meillähän aivot on tosiaan niin kuin vettä sisältävässä säkissä, että sen takia nyrkkeily ei ole niin hyvä idea. Tuossa vielä näkee, miten se kieli kulkee. Ja nokka on rakennettu silleen, että mitä enemmän sillä hakkaa, sen enemmän se terottuu, että se ei hajoa kovissa iskussa. Ja nokka on niin kuin taltta, jolla tikka iskee lastuja puusta ja se on itse terottuva. Eli mitä enemmän se hakkaa, sen terävämmäksi se tulee. Toisin kuin meidän taltat, jotka tylsyy ja niitä täytyy terottaa. Tikan koivet on rakennettu silleen puun ruumalla pysymistä varten, että sulla on kaksi varvasta eteen, kaksi taakse. Se on kuin jakkara, millä se istuu ja hakkaa. Koivet on lyhyet ja vahvat ja niillä on helppo kävellä ylös pystysuoraan runkoon pitkin, niin kuin olette nähneet, miten ne menee. Mutta sitten se on vielä yksi ongelma siinä kovassa iskussa, kun se lyö niin lujaa, niin silmänmunathan lentäisi pellolle sieltä. Tämä on estetty silleen, että sulla on vahvat vilkkulomet, että millisekuntia ennen kuin se nokka osuu siihen puuhun, niin se vetäisi enää suojelasit päälle. Se pitää ne silmänmunat paikallaan. Täällä on myös työsuojelufunktio, että Jumala on ajatellut työsuojelu, ettei mene roskiin, katso silmiin. Lastut lentää, niin silmänmunat pysyy siellä, niin sitten kuuluukin, eikä tule roskiin. Suojelasit. On aika kivaa tämä Jumalan niin kuin nerokkuus. Mä yhdistän Herraa, että miten hän on keksinyt kaiken tämän systeemin. Se on kiva. Ja sitten nämä darwinistit sanoo, että tämä on joskus ollut Tyrannosaurus Rex tämä tikka. Siis voi sitä sanoa, mutta onko siinä mitään järkeä, niin se on toinen juttu. Tuosta kielestä kuvii. Tuossa kielessä on sama ongelma, että kun musta ajattelee tuo kameleontti, niin sen kielen päässä oli imukuppi. Nyt jos se tikka tekee reijän ja katsoo, siellä on 10 sentin päässä toukka, joka sanoo tikalle, että ähäkutti, etpä saa. Mutta tikka ampuu sen kielen. Onko siinä tikan kielen päässä imukuppi vai miten se homma on niin kuin hoidettu? Siellä on atrain, siellä on piikit, niin se tarttuu. Mutta siinä on niin kova homma siinä reijän teossa, tuossa on se itse terottuva nokka. Siinä on piikit, mihin se tarttuu se toukka, mutta Jumala on varmistanut, koska siinä on hirveästi energiaa menee, että saat sen reijän, niin sen lisäksi, että siinä on piikit, niin siinä on tupla varmistus. Tässä on eri keeperi liimatehdas, nimittäin tuossa kielen päässä, että se ottaa sekä piikkeihin että liimaan. Sitten siinä on seuraava ongelma se, että kun se vetää sen kielen avulla sen toukan suuhunsa, niin sitten on probleemi, että mites irtoa tästä eri keepperistä, että en mä saa mieltyä, kun se on liimattu kiinni siihen. Mutta suussa on semmoiset rauhaset, jotka erittää semmoista liuosta, jotka liuottaa sen eri keepperin pois. Tämä niin kuin, jokseenkin niin kuin, hauskaa, mä sanoisin, että kiva juttu, että on niin kuin kaikki ajateltu. Ja mieti sitten, että miten evoluutio olisi kehittänyt kaikki nämä. Jos sitä liimaliuotusainetta, niin mitä hyötyy siitä, että suussa on vaan se purukumi, eikä lähde sieltä mihinkään. Kyllä Jumalan nämä jutut on kivoja. Noin. Ja kyseessähän on ravinnon hankinnan kannalta kaikki tai ei mitään kokonaisuus. Että kaiken pitää pelittää, että muuten ei ruokaa. Noin. Tikkoja on erilaisia. Näette jos Suomessa. Tekee puuhun reikiä ja panee tammenterhot niihin talveen varten. Että ne on aika kekseliäitä ja kivoja. Että kyllä mä rakastan näitä lintuja ja eläimiä. Että on ne niin tavattoman hauskoja. Että kyllä Jumalalla on ollut hauskaa, kun hän on näitä tehnyt. No sitten näitä navigaattoreita. Että kumpi keksi ensin navigaattorin, Jumala vai insinöörit? Oliko tämä homma niin kuin Jumalalla hallinnassa, niin kyyhkynen on semmoinen, että sitä on käytetty sodissa, se pelastanut satoa ihmisenkin, kun se vaikka olisi sumu tai millainen sade, niin se vie sen viestin erehtymättä suoraan kohteeseen, vaikka ei sillä ole mitään kiintopisteet, sumussa ja sateessa se menee eikä erehty. Sillä on GPS-paikanen, eli silloin kyyhkysen aivoista löytyi äskettäin 53 GPS-sulua.
aivoissa, se pystyy niin kuin aistimaan maan magneettikentän voimakkuuden ja suunnan, niin se tietää koko ajan, missä pisteessä se on tarkalleen, niin se menee suoraan erehtymättä. Kyllä, kun sulla on siis GPS-paikka niin aivoissa. No, se on muutenkin komea lintu, että kaunis kuin mikä, ja se on Jumalan valittu lintu, koska te muistatte, kun Johannes kastaja kastoi Jeesuksen Jordanilla, niin Pyhä Henki laskeutui Jeesuksen päälle valkoisen kyyhkysen muodossa. Se mikä lintu laskeutui niin upeasti kuin kyyhkynen. Siellä se painelee GPS-paikantimella. Mutta sitten on tämä toinen veikko, niin punarinta. Tämä on yksi mun mielilintyäni. Punarinnan tuossa upeasta silmästä, se lentää kanssa erehtymättä suoraan, niin sieltä löytyy kvanttikompassi. Jumala on niin kuin, silleen, sehän on ollut tota vaihtelua, että ei sinne pantu GPS-paikaninta, vaan tälle pantiin kvanttikompassi silmään. Siellä on semmoinen kryptogrammi-niminen valkuaisainen, jolla se hajottaa niin kuin elektronin parin, että se muodostaa kompassineulan ja sillä se sitten suunnistaa. Ja tämä harmittaa hirveästi fyysikoita, kun ne ei pysty tuota samaan kuin tämä punarinta. Ja sanoo, että se on mahdotonta, mitä tuo punarinta tekee. Ne on raivossa, kun ne ei pysty tekemään samaa, mutta punarinta on laulaa iloisesti ja tekee sen. Tästä kerrotaan semmoinen aika liikuttava tarina tästä kansansuussa, tästä, mistä tuo punainen rinta tuli. Tiedättekö sen? No, kansantaru kertoo, että kun Jeesus naulittiin ristille ja verta vuoti, niin punarinta oli hirveän huolissaan, että mitä ne tekee mun luojalle, ja meni lohduttaa Jeesusta ja sai sitä Jeesuksen verta rintaansa, ja sitten tuli se punainen rinta. Aika huima juttu. No, silloin kvanttikompassi silmissään. Noin. Tuossa on vähän niin kuin tuota lentotaitoa. No, on todella hyviä lentäjiä. Siellä on niin kuin tällaisia ohjaimia ja pikkusiipiä ja siipilaikkoja ja muita, että miten ne tekee ja kurvailee. Niin se on mykistävän nerokasta tuo lentotaito yleensäkin. Mulla on tästä punarinnasta ja lentotaidosta tekstiä tuolla Eläimet opettavat -kirjassa aika paljon. No, sitten on tämmöinen kuin sontakuoriainen, niin se suunnistaa linnunradan avulla. Tämä on tämmöinen, joka liikkuu yöllä ja se katsoo sen suunnan linnunradasta. Näitä on Egyptissä, niin on käynyt ilmi, että se käyttää, siellä on usein tähtitaivas näkyvissä, niin suunnistaa tuon linnunradan avulla. Ne katsoo, missä se on, että menee osa löytää kotinsa. Uskomaton juttu. No, linnuilla on ihmeelliset keuhkot, niin tuossahan usein sanotaan, että tai akateeminen maailma sanoo, että linnut on joskus ollut siis dinosauruksia, mutta siinä on yksi ongelma, että kun ne lentää hyvin korkealla, niin se edellyttää erityisjärjestelyjä riittävän hapen saamiseksi, että suomukorpikot, jotka pystyy lentämään yli 11 kilometrin korkeudessa, niin pystyisikö joku meistä hengittämään 11 kilometrin korkeudessa? Ei, ne kuolevat. Se on liian vähän happea, mutta lintu ratkaisee sen ongelman silleen, että niillä on läpivirtauskeuhkot, että hengitti se sisään tai ulos, niin happeakas ilma virtaa keuhkoissa aina samaan suuntaan. Ne pystyy niin kuin imuroimaan sen ohuen hapen sieltä, että siellä ilmaputkissa veri virtaa, keuhkoverisuonissa veri virtaa tonne ja ilma tonne, että on vastavirtausperiaatteella, ne pystyy noukkiin sen riittävästi happeen. Lisäksi tämä läpivirtauskeuhko toimii ilmajäähdytyksenä, että onko kukaan nähnyt hikoilevaa varista koskaan? Ei ne muuten hikoile, niin itse asiassa niille tulee kuuma, kun ne lentää untuvan makupussissa, niin se on aika kuumaa homma, että kuinka moni on nukkunut untuvan makupussissa? Oliko kylmä? Mutta se on niin kuin vanha tuonne ilmajäähdyttäjien kuplafolkkari, että se jäähdyttää sen sillä ilmavirtauksella, että muutenhan lintu kuumenisi, niin ettei tarvitsisi muuta kuin mennä, ei tarvitsisi kyyhkysiä ampua, vaan mennä tuonne mettään ja katsoa, kun ne lentää, niin kohta ne kuumenisi, jos on valmiiksi paistettuja, että sinne pitää olla se jäähdytys. Ja se rakenne on kevyt ja luja, kun se ilma kiertää siellä. Tämä läpivirtauskeuhko on loistava ratkaisu. Nyt jos sanotaan, että linnut on kehittynyt dinosauruksista, niin on siinä aikamoinen hyppäys, kun dinosaurus hengittää vähän niin kuin mekin, että tuosta sisään ja tuosta ulos. Niin
Että muuta nyt tää sit läpivirtauskeuhkoksi, että kauanko se dinosaurus pidätti henkeensä, että tuo keuhkoremontti tehtiin. Nämä on tällaisia niin kuin ylikäymättömiä juttuja. Tuossa on näytämän konnaali suomukorppi, koska ja tiedetään, että se lentää 11 kilometrissä, koska tuommoinen pienoskone tai moottorikone lensi Saharan päällä ja kuului kauhean jysäys. Joku törmäsi siihen ja ei onneksi kone pudonnut, niin kun ne laskeutui, niin löysi sieltä suomukorppikotkan sulkii siitä koneen rakenteista. Että, ja ne tiesi, että ne oli silloin 11 kilometrissä, että se lentää niin korkealla, kun se katsoo sieltä ylhäältä, että mitä, olisiko tuolla jotain syötävää. Niillähän on tarkka näkö, että se on monta kertaa tärkeämpi kuin meillä. Että se vastaa sitä, että jos se, täällä ei alauudella taida olla 10-kerroksisia taloja vai onko, niin se on sama, kun sä menisit 10-kerroksisen talon katolle ja katsoisit alas ja näkisit muurahaisen. Sillä on niin tarkka näkö tuolla. Se on super, super tarkka. Mutta se on niin kuin se tarvii sitä. No tästä kärpäsestä me puhuttiin jo. Mutta se, että kärpänen, niin kuinka moni on nähnyt, kun tai kaikkihan on nähty, miten kärpänen joskus istahtaa vaikka käsivarrelle. Niin miten se sen tekee, niin se rupesi kiinnostamaan tutkijoita. Sehän ei liukastu eikä sliraa eikä suuraa ja se ei tarvii kiitorata eikä mitä. Se tulee ja pam, se oli siinä. Niin ruvettiin miettimään, että miten tuo onnistuu noin virheettömästi, että ei lentokone. Täällä on kätevä lentää joka paikkaan Suomessa, kun ei tarvitsisi lentokenttiä. Että jos vaikka parkkipaikan koneet laskeutuu siihen. Ne rupesi tutkimaan, niin tuo kärpänen pystyy niin kuin hyvin monimutkaisten matemaattisten yhtälöiden avulla huomioimaan kolmesta eri suuntaa tulevat voimavaikutukset ja laskemaan hyvin monimutkaisen matematiikan avulla automaattisesti, että miten tämä laskeutuminen osuu, oli sitten tuuli tai tyyni tai mitä vaan, niin ei se sliiraa mihinkään. Nyt on koitettu matkia sitä, että saataisiin niin kuin vähän lyhennettyä noita kiitoratoja tai helikopterin laskeutumista varmennettua, mutta sillä on niin nopea tietokone tuolla, että se pystyy tekemään matemaattiset laskut millisekunnissa. Se on muuten jännä, että tällaiset yksinkertaiset jutut, niin kuin sanotaan vaikka polven taivutus. Tämä, että tämä onnistuu, niin se osoittaa, että Jumala on olemassa, koska tässä on sarana, joka kääntyy niin kuin neljällä akselilla. Pelkästään se matemaattinen kuvaus siitä, että miten tämä polvi taipuu ja liikkuu, niin insinööreiltä meni 3 vuotta, että ne selvitti ne matemaattiset yhtälöt, että miten tämä pelittää. Ja se sen takia, että kun tehdään näitä polven keinoniveliä, niin ne ei ole koskaan yhtä hyviä kuin oma polvi. Se on pysty juurikaan tekemään. Et siinäkin tällaisen yksityiskohdan lähempi tarkastelu osoittaa, että se on supersuunnittelija ollut takana. No kärpäsen siivet lyö 250 kertaa sekunnissa ja se muuttaa lentorataansa jo 3 siiveniskun kuluttua ja lentokoneen automaatio, jos käyttää samaa matemaattisia yhtälöitä, mutta samaan pystyy pieni joukko kärpäsen hermosoluja. Noin. No mä otan vielä jonkun eläimen. Näitä on niinku vaikka kuinka, että mulla on tuossa kirjassa 50 eläintä, että tässä vähän vaan vilkaistaan tätä hommaa. Niin tuolla Japanissa on semmoinen Shinkansen luotijuna, joka menee yli 300 kilometriä tunnissa kiskoilla. Ja Japanihan on semmoinen maa, että siellä on näitä vuoria joka paikassa, niin se menee tunnelista toiseen. Ja kun vauhti on noin kova, niin aina kun se tulee sieltä tunnelista, niin siinä on semmoinen ilmapatsas edessä, se kuuluu kauhean pamaus, kun se tulee ulos sieltä tunnelista. Niin japanilaiset suuttuu ja sanoo, että me kohta otetaan nuo kiskot tuosta pois, että me ei jatkuvasti viittää kuunnella, kun se juna paukkuu. Niin insinöörit miettii, miten tämä ratkaistaan, niin joku muisti sitten, että tämmöinen lintu kuin kuningaskalastaja, kuka on muuten nähnyt luonnossa? Joo, on upea lintu. Niin. Kun se kalastaa ja sukeltaa, niin ei kuulu juuri loiskahdusta, niin ajattelee, että tuossa on joku salaisuus. Niin. Ne veti tuosta kuningaskalastajan nokasta tietokonemallin ja sitten ne vetäs sen nokan tuohon munan keulille, niin homma toimii. 15% vähemmän sähköä, paukut vaimeni, se halkoo tuulta niin kuin näissä äänettömästi. Oli nerokas juttu ja kuningaskalastaja pelasti tämän luotijunan maineen.
Mutta sitten tuli se toinen meteli esiin, kun nämä paukut loppuivat, niin tuli se suhina, että siitä sähköä keräävästä telineestä niin kuului sitten se suhina. Ja sitten ne valitti siitäkin ne japanilaiset, että tuo suhina häiritsee, niin miettii, että auttaisikohan tämäkin joku lintu. Ja sitten joku muisti, että juu, pöllö. Kuka on kuullut, kun pöllö yöllisessä metsässä lentää? Tai nähnyt, koska ei sitä kuule. Koska silloin niin siiven etureunassa semmoinen rakenne, joka poistaa sen suhinan. Koska se ei halua liikkua äänettömästi sattuneesta syystä, että syö myyriä ja muita. Ei halua tulla, niin tuosta vedettiin pöllön siiven etureunan suhinan poistava rakenne näihin sähkökeräviin telineisiin tuossa junan päällä ja suhinat vaimeni merkittävästi. Kaksi lintua auttoi parantaa tilannetta huomattavasti. Tuossa on se pinnotettu sähkönkeräysteline, joka suhisee vähemmän. Tätä sovelletaan tuulettimiin, jotka käyttää vähemmän sähköä. No gekko. Näitä on tuolla Afrikassa, ne tuolla katossa juoksentelee ja joku miettii, että miten ne pysyy siellä. Niillä on tuommoisia nanorakenteita tuolla, jotka synnyttää sellaisen van der Waalsin voiman, joka pitää ne siellä katossa. Että tällä tekniikalla, mikä on noissa gekon tassuissa, niin voidaan tehdä sinne tarra. Tuommoinen A5 kokoinen tarra, eli tämän kokoinen tarra, niin jos tehdään niin ja pannaan siihen käden sijaan, niin mä voisin lyödä sen tuonne kattoon ja se pitäisi mut roikkumassa. Et se on niin tehokas toi tarra. Näitä on tehty. En mä silti suosittele, että kukaan rupeaa leikkimään mitään Spider-Mania. Koska siinä on se ongelma, että ihminen ei pysty tekemään yhtä hyvää tarraa, joka jos se pinta on epätasainen, niin toi pysyy kyllä, mutta ihminen tekemä tarra ei. Ja niin kuin te huomaatte, keksinnöt on ylivertaisen nerokkaita ja aina parempia kuin mihin insinöörit pystyy. Ja nyt näistä odotetaan uutta Nokiaa Suomessakin tästä biomimetiikasta, että siellä on vaikka kuinka paljon aarteita, joista voi tehdä niin kuin järkeviä sovellutuksia ihmisille avuksi, kun se vaan hoksataan. Ja samanaikaisesti toitotetaan, että mitään suunnittelua ei luonnossa ole, niin on tämä vähän niin kuin huvittavaa. Tai surullista. Otetaanko vielä 1-2 minuuttia aikaa, niin mä otan tuon kirahvin vielä, koska tämä on kiva. Kirahvihan on semmoinen, että se voi olla 6-7 metriä korkea ja sillä on pitkä kaula. No, meillähän on tässä sydämen ja aivojen välissä 0,5 metriä, mutta kirahvi on 2 metriä. Niin jotta pumpattaisiin tarpeeksi verta päähän, niin pitää olla tuplapaine. Ja jos on tuplapaine, niin on aivoverenvuodon riski. Sen takia verenpainetauti pitää hoitaa. Niin sillä on aika korkea verenpaine, mutta se on suunniteltu kestään sen. Mutta sitten kun se rupeaa juomaan, niin se panee pään alas. Ja se vielä tuplaantuu se paine, joka kerta kun se juo, se kuolisi heti aivoverenvuotoon, ellei. Jumala olisi laittanut tänne tämmöisiä säätöventtiileitä, että kun siellä rupeaa paine nousee, niin nämä säätöventtiilit säätää sen paineen sopivaksi, niin että se voi juoda kaiken rauhassa. Sitten kun sillä on niin pitkät jalat, pari metriä, niin se saisi helposti suonikohjoja, niin se olisi aika ikävä kirahvi, jolla on suonikohjoja. Jalat turpoisi, niin Jumala on laittanut sinne tukisukat. Sillä on tukisukat. Sitten kun sillä on tukisukat, niin ne puristaa ne suonikohjut pois, mutta samalla hiussuonet tulee niin pieniksi, että pitää tehdä ne punasolut pienemmät, että ne mahtuu sieltä läpi. Sekin on tehty. Sitten se synnyttää seisaltaan, niin se pikkukirahvi, joka muuten painaa 70 kiloa, ettei se mikään hirveän pieni on, niin se putoaa sieltä 2 metrin korkeudesta pää edellä, niin plaps, savanille, niin miten käy, niin siellä menee niska poikki ja se kuolee. Nyt jos se tulee jalat edellä, niin jalat menee poikki. No Jumala on taittanut sen silleen siellä synnytyskanavassa, että se tulee just silleen alas, että ne ottaa yhtä aikaa maahan, niin ettei se mene niska poikki eikä jalat poikki. Sitten se vähän aikaa siinä pudistelee itseensä se vasa ja nousee jaloille ja 20 minuutin kuluttua se on jo liikenteessä. Pakko mennä. Ei voi jäädä siihen.
tämäkin on nerokasta suunnittelua, koska se on turvallisuuskysymys. Ja se on niin kuin sama kuin meillä naiset synnytyslaitoksella kävisi synnyttämässä ja vauvat kävelisi kotiin. Se on kaunis kuin mikä. Tuossa on kirahvi ja pikkukirahvin vasa. Tämä on tyylikäs. Sillä on tuollainen kivat pilkut. Joku sanoi, että kun tuo 7 metriä korkea ja tuo potku on hirveä ja se tappaa leijonankin yhden potkulla, niin mihin se tarvii noita suojaläikkiä, niin tuo aikuinen, niin mietittiin, että mikä tämä juttu on, niin nämä on lämmönsäätelypaneeleita, että jos on kylmä ilma, niin veri pannaan virtaan tuohon tummaan, otetaan auringonvalot alle. Jos on kuuma, niin veri pannaan virtaan tuonne valkoiselle alueelle, niin kuin jäähtyy. Tässä on myös tämmöinen lämmönsäätelyjuttu. Noin. Sitten kun se syö noita akasiapuita, niin sillä on sen 60 senttiä pitkä kieli, joka on kuin rukkane, että se on piikkeä, niin se pyöräyttää sen siihen ympärille riippiin ne lehdet siitä veke. Niin. Tässäkin on tämmöinen systeemi, että kun kirahvilauma tulee ja siellä on akasiapuu, niin rupeaa riipiin noita, niin akasiat huomaa, että hei, nyt nämä syö meitin pois. Ja ne rupeaa lähettämään sellaista kaasua ympärillä oleville akasiapuille, että äkkiä pankaa lehtiin pahanmakuisia alkaloideja, että nämä tulee kohta syömään muuten teille. Jumala on niin kuin hoitanut tämänkin homman, koska muuten ne söisi ne kaikki pois ja akasiapuut, kun olisi sukupuutto. Niissäkin on tämmöinen mekanismi, ne varoittaa toinen toisiaan. Että on tämä niin kiva tämä, kun mitä enemmän tätä luontoa tutkitaan, niin sen enempää tämmöistä yhteistoimintaa siellä niin kuin on havaittavissa. Että tavoitteeni on, että eläimet opettavat sinua. Kuka niistä ei tietäisi, että Herran käsi on kaiken tämän tehnyt. Ja näin se on. Ja samalla niin kuin osoitetaan, että luonnossa on toden totta suunnittelu. Jumala on hauska, kiva, mukava, mutta myös peljättävä Jumala, jonka kanssa ei ole mitään leikkimistä. Että Jumala, ylistämme näistä töistä, mutta emme pilkkaa Jumalaa sanomalla, että kaikki nämä olisi niin kuin evoluution tekeleitä. Se on mun mielestäni Jumalan pilkka. Ja tätä vahvistaa se, että tämä uusi tiede, biomimetiikka, josta tehdään näitä teollisia sovellutuksia, niin se osoittaa kiistatta, että kaikki mitä Jumala on tehnyt, on 100 kertaa parempaa kuin mihin ihmiset pystyy. Että elämä on, niin kuin sanoit, että luomakunta on sangen hyvä, niin se on täydellinen. Tosin nyt vankeemuksessa kärsii, täällä on kuolemaa kärsimystä, mutta me ollaan menossa siihen aikaan, että Herra luo uudet taivaat ja uuden maan, missä susi ja lammas käy laitumalla yhdessä ja leijona syö rehua niin kuin raavas ja pikkupoika niitä paimentaa, niin sinne ollaan niin kuin menossa täältä kohtuullisen ikäväksi muodostuvasta paikasta. Että. Mutta on ihanaa, että Jumala varmasti on olemassa, hän pitää meistä huolta. Ja Herrassa me pelastumme, jos me vain pysymme uskossa. Tämä oli se viesti, minkä mä halusin teille kertoa. Paras on edessä. Niin on joo. Paras on edessä päin. Ja olisahan täällä aika, emme jaksaisi elää elämään, tietäisi, että paras on edessä päin. Ja on turvallista. Kristinuskohan on, niin kuin, tai usko on silleen, antaa turvallisuutta ja myös apua. Ja me vaan unohdetaan aina se rukous ja sananluku. Että se on hirveän tärkeä lukea Jumalan sanaa joka päivä. Että jos et sä lue sitä, niin sä kuolet. Se on ravintoa. Ja sitten se on niin käytännöllistä, että meillä oli tuossa justiin tässä puoli vuotta sitten yksi tärkeä paperi hukassa, ei löytynyt mistään, se oli välttämättä löydettävä, että 2 viikkoa sitä etittiin kissojen ja koirien kanssa, eikä löydy. Ja Käly oli sitten kylässä ja se kuunteli, kun me vaimon kanssa jutet, että missä se voi olla. Niin. Sitten vaimo sanoi yhtäkkiä sen musta, että hei, eiköhän rukoilla, että se löytyy. Rukoitiin siinä keittiössä heti ja ei kuulunut kuin sekunti, niin Käly huusi sieltä olevan, että täällä se on! Mutta väliin vähän niin kuin koetellaan, että ehkä mä kerron tässä yhden asian vielä, että mä olin tuolla päivystämässä Helsingissä yhtä sairaalaa.
jo monta vuotta sitten, ja se on raskasta hommaa toi päivystys, lääkäripäivystys, yöt joutuu valvoa, niin se on aika rasittavaa. Ja mä olin just kello 3 aamuyöstä niin katsonut viimeisen potilaan ja pääsin nukkumaan. Ja nukuin ruhtinaaliset 20 minuuttia, niin se onneton puhelin taas soi ja hoitaja sanoi, että kuule Pekka, tänne, täällä on yksi vähän levoton potilas. No ei, mutta kun poliklinikalle takaisin. Ja siellä oli semmoinen iso roteva mies, tuli sinne vastaanottohuoneeseen, paiskasi oven lukkoon, se istui siihen ja katsoi mua hirveän pelottavan näköisenä suorittaa, tuiman näköisenä sanoi, että mä ammun sut ja sit mä ammun ton hoitajan ja tämmönen homma. Se oli hirveän niinku uhkaava. No, mä ajattelin, niinku, että mähän on kokenut lääkäri, että onhan näitä ennenkin ollut, että tää on psykoosissa ja että kyllä mä tästä selviin, niin kuin ennenkin selviin. Ei se ottanut pyssyä edes, mutta se sanoi, että hän ampuu. No, mä juttelin sit puoli tuntia ja käytin kaiken niinku opetetun taidon, mutta se kävi yhä uhkaavammaksi se hahmo. Sitten yhtäkkiä niin 3:30 aamuista, niin täytyy myöntää, että mua rupesi pelottaa. Mä ajattelin, että en mä selvi tästä. En mä tiedä, onko se pistooli. Mutta tämä on uhkaava ja vaaratilanne, että ei tässä kannata, niin kuin, eihän mä voi käydä sen kimppuun, iso äijät varanomia. Eikä se muutenkaan kuulu niin kuin lääkärin keinovalikoimaan. Sitten mä yhtäkkiä muistin 3:30 aamuista, että hei, vähän ne on uskova. Mitä jos rukoilisin? No, rukoilin sitten tälle ihan niin kuin itsekseni, että Herra, että mä myönnän, että mä olen nyt pulassa, että mä en osaa mitään eikä tästä tule mitään ja mua pelottaa ja jännittää, mitä nyt tapahtuu, että Herra auta, tämmönen rukoilu. Niin kului tommonen vajaa sekunti, äijä rupesi hymyilemään, nousi ylös. Tuli ja halas, mä sanoin, että Pekka, nyt lähdetään kahville. Tarjoin sulle kahville. Eikö sekuntiikaan? Sitten me mentiin siinä niin kuin parhaat kaverukset. Ja mä vein hänet sitten tietysti hoitoon, kun hän tartti sitä. Mutta se muuttui, se hahmo muuttui. Se oli ihan niin kuin toinen mies. Alle sekunti. Mä ajattelin, että no Herra halusi niin kuin varmaan vähän opettaa mua, että et sä kuule niin kuin mitään osaa, että minä olen se ylilääkäri kumminkin, että niin kuin koetella. Koetteli vähän mun uskoon, että on näitä paljonkin tällaisia tapauksia. Mä kerron vain yhden, mutta käytännössä niin kuin elämä oli aika tylsää ateistina, mutta kyllä se on tavattoman jännittävää niin kuin kristittynä ollut, että sitä niin kuin elää ja Herran kanssa. Ja mikä on elämän tarkoitus, niin se on oppia tuntemaan Herran. Se on se, että mehän kaikki vaelletaan toivon mukaan taivaan kotia kohti pikkuhiljaa ja meitä opetetaan ja koetellaan tässä matkalla. Me ollaan kaikki pikkasen eri pisteessä sitä polkua. Meidän täytyy rohkaista toinen toistamme ja rukoilla toinen toisemme puolesta, emmekä saa arvostella toisen. Joskus tuntuu sitten, että suomalainen kristitty tuntee vain yhden raamatulauseen, joka kuuluu niin, että missä kaksi kristittyä koolla, siinä kolmas heidän hampaissa. Tätä niin kuin sietää varoa, että ei tehdä sitä. Raamatussa sanotaan, muistaakseni jossain kohdassa, kärsikää toinen toista. Mutta niin siellä lukee, se on realistinen kirja. Että otetaan niin kuin rauhallisesti ja rukoillaan ja kerrotaan. Ja muistetaan, että ei kaikki ajattele ihan samalla lailla kuin me. Että vähän sitä niin kuin toleranssia, että minäkin mä käyn kaikissa seurakunnissa puhumassa. Ei mulla ole niinku sellaista ollenkaan, että jos Jeesus on Herra, niin asia on kunnossa. Sitten on näitä pieniä vivahteita, että onneksi mä en ole mikään teologi, niin mun ei tarvi niitä funderata. Mutta se, että me kasvamme kaikki Jeesuksen tuntemisessa, se on hyvä juttu. Ja sitten, että Jeesus on kaveri, joka on niinku joka hetki sun kanssasi. Että mä opin tämän rovasti Päivä Parviaiselta, joka tuossa runsas vuosi sitten kuoli 104-vuotiaana, niin hän sanoi näin, että joka aamu kun hän herää, niin hän sanoi, että hyvää huomenta Jeesus, mitä tänään tehdään? Eli se on niin kuin uskon käytännöllistä, laitetaan se niin kuin käytäntöön. Totta kai niin kuin, ei ole aina kivaa, että Raamattu on sille realistinen, hän sanoi, Raamattu sanoi näin, että
monen ahdistuksen kautta teidän pitää menemään sisälle Jumalan valtakuntaan. Näin siellä lukee. Että muistetaan se. Ja sitten se, että Jumalan tahto on, että jokainen ihminen pelastuu. Se on Jumalan tahto. Kaikki ei sitä halua. Mutta se on Jumalan tahto. Ja ne, jotka hylkää tämän tarjouksen. Niin kuin yksi mun ystäväni ylilääkäri tuolta pohjoisesta, niin juttelin sen kanssa kerran, niin sekin oli ollut entinen ateisti. Ja mä kysyin sitten, että mitä sä tulit uskoon, niin se sanoi, että yhtäkkiä hän tajusi. Hän tajusi yhden asian. Että Jumala oli Kristuksessa ja meni ristille. Siis Jumala itse meni ristille meidän takia. Se on niin kova juttu, että hän tuli heti uskoon, kun hän tajusi sen. Ja silloin, jos tämän tarjouksen hylkää, niin silloin on tavallaan niin kuin itse tuominut itsensä niin kuin ulos. Sitten ei ole enää mitään tehtävissä, jos sä hylkäät tuommoisen tarjouksen. Et Jumala itse Jeesuksessa nöytti ristille pilkattavaksi ja pahankirjattavaksi. Tämä on kova juttu. Ja se on niin, että se on totta. Et nämä on silleen vakavia asioita, että muistakaa niin kuin rukoilla ihmisten puolesta, ja se kypsyy sitten se hedelmä joskus, että tuossa just olin Espoossa 3 päivää sitten puhumassa seurakunnassa, niin siellä ystäväni kertoi, että joka oli mukana, niin että eräs nainen tuli juttelemaan hänelle ja kertoi, että mistä se jutteli, niin sanoi, että tämä ystäväni, joka on professori, niin hän oli 20 vuotta sitten ohjannut erään nuoren miehen väitöstutkimusta, ja tämä uskova professori, niin se oli puhunut Herrasta sille koko ajan, kun se oli ohjannut sitä väitöskirjaa niin paljon, että se opiskelija oli niin kuin suuttunut ja sanoi, että ei hän jaksa ja hän kestä enää tätä, ei hän jaksa kuulla tällaista enää. No se oli sitten lopettanut, mutta tämä opiskelija oli avoliitossa ja se meni sitten kertoi vaimolleen kaiken, mitä se professori oli kertonut, niin sillä seurauksella, että vaimo tuli uskoon. Mutta sitten se tuli masentuneena se opiskelija taas, että sanoi, että vaimo tuli uskoon. Mutta sitten se tuli puhe sitä avoliitosta, niin tämä professori on aika hauska mies. Se sanoi, että no kysypäs. Sanoi, että joo, avoliitto on hyvä, että kaikkihan on avoliitossa, ei kannata mennä, ei mitään syytä mennä naimisiin. Niin professori sanoi tälle opiskelijalle, että no kysypäs vaimotas, haluaisiko se mennä naimisiin. Se oli sitten kysynyt, niin sitten tuli vielä masentuneempana takaisin. Joo, se halusi mennä naimisiin. Ja sitten kuului vielä 10 vuotta, niin tämä tuli uskoon, tämä ateisti. 20 vuotta se kesti, ja nyt on molemmat innokkaita seurakunnassa aktiivisia. Et otetaan niinku rauhallisesti, että ei yksikään rukous mene hukkaan. Se vastaus tulee sitten, kun tulee, ja kyllä Jumalan sana pysäyttää. Että Jeesus sanoi, että minun lampaani kuulevat minun ääneni. Kyllä se koskettaa ennemmin tai myöhemmin. Ja kyllä mä olen sitä mieltä, että suurin syy siihen, että tämä on pakana maa, tämä Suomi, niin on tämä evoluutioteoria. Että se on vaan niin, että se on 2 vuoden prosessi. Että mä kävin Ruotsissa puhumassa vuosi sitten yhdessä seurakunnassa seminaarissa, niin ruotsalaiset sanoi niin, että se on 2 vuotta. Seurakunta nuori menee lukioon, sille kerrotaan tämä darwinismi. Se on 2 vuotta, niin se on ateisti. Koska ensin se 2 vuotta koittaa elää Jumalan sanan kanssa ja Darwinin kanssa ja yhdistää niitä. Sitten se huomaa, että jos tämä darwinismi eli evoluutioteoria toimii, niin mihin sinne Jumalaa tarvii? Ne hylkää. Se on 2 vuotta ja se on loppusluuta. Ja samanlainen viesti tulee kaikkialta maailmasta mun ystäviltä, että ainoa lääke tähän on, että lähdetään niin kuin alusta rakentamaan Jumala. Alussa Jumala loi taivaan ja maan ja siihen se rakentuu. Ja kyllä nämä niin kuin useimmat, jotka tämän viestin kuulee ja ymmärtää, niin ne vahvistuu uskossa tai tulee uskoon mun kokemuksen mukaan. Ja sitten semmoinen peli, että yhdistetään tämä, että juu, Jumala loi darwinismin avulla, niin se on ihan, se on sekä tieteellisesti järjetöntä, että se on tuhoisaa uskolle. Että mä en sellaista hyväksy ollenkaan. Koska mä tuun itse sieltä pimeyden puolelta ja mä olin tämmöinen itse, mä uskon siihen, niin en halua, että kukaan jää siihen ansaan. Koska asia on niin kuin selvempi kuin koskaan, että kyllä Jumala on olemassa ihan varmasti. Ei tarvitse sitä epäillä.
No, tässä tuli tämmöinen saari vielä lopuksi. Kiitos. Mutta, niin, jos teillä on jotakin kysyttävää, niin voin yrittää vastata, jos tulee mieleen. Ole hyvä. Mietin, että onko tämä kysymys sitten tämmöinen maailmanrauha vai maailman talouden kysymys, että ei voi Jumalaan uskoa, vaan tähän evoluutiokehitykseen. Mikä se semmoinen päämäärä oikein on tällä opetuksella? Joo, se on poliittinen kysymys. Se on poliittinen kysymys, että mä olen asunut 7 vuotta Ranskassa ja olen opiskellut siellä lääkäriksi. Mä luen tuota Le Monde-lehteä netistä päivittäin ja siellä on aika, se on vähän sellainen vasemmistolainen, mutta hyvä lehti, suuri maailmanlehti, niin Ranskassa ollaan nyt vähän huolestuneita siitä, kun siellä on noussut semmoisia lääkäreitä. Mäkin tapasin Pariisissa yhden lääkärin, joka käy seurakunnissa puhumassa Pariisissa ihan samaa, mitä mä nyt puhun tässä. Ja Le Monde on vähän huolestunut siitä. Ja siellä nousee tämmöisiä vapaa seurakuntia Ranskassa nyt, joka oli kova pakana. Ne oli huolissaan siitä, että Jumala otetaan esiin ja siellä kirjoitettiin näin Le Mondessa, että tämä on poliittinen kysymys, että me emme voi ottaa Jumalaa keskusteluihin, koska silloin meidän pitäisi lopettaa aborttien tekeminen, eutanasiapuheet ja sellaiset ajatukset, mihin tämä samaa sukupuolta olet. Mä sanon sen suoraan, se on poliittinen kysymys. Se ei ole enää tieteellinen kysymys siinä mielessä, että kyllä niin kuin tekin ymmärrätte, että tämä on voitettu 100-0, niin kuin Jumala on voittanut tämän. Hänen työnsä näkyy luomakunnassa, se on niin ilmiselvää. Mutta kysymys on poliittinen. Ja sitten meillä on satoja tutkimuslaitoksia, joissa on tuhansia tutkimusprofessoreita, jotka tekee evoluutiotutkimusta. Ja ne ei voi sietää ajatusta, että ne voisi olla väärässä. Ja silloin niin myös tiedepoliittinen kysymys. Ja ne sanoo niin, että ei tämmöinen luominen ole edes tiedettä ja ne luomiseen uskovat ei ole oikeita tiedemiehiä. No ei se ole totta. Tuossa videoelokuvassa on 15 huipputiedemiestä, jotka ajattelee ihan samalla kuin minä. Mutta ne sanoo myös, että tieteen tekeminen loppuu, jos me uskotaan luomiseen ja ei mistään tule mitään. Mutta eihän se niin ole, vaan kun me tutkitaan luontoa, niin me vedetään sieltä suoraan teollisiin sovellutuksiin. Ei se, että me havaitaan, että se on suunniteltu, niin tarkoita sitä, että tieteen tekeminen loppuu ollenkaan. Mutta se on tämmöinen kysymys, se on myös ateismin levittämisestä. Mä voisin vielä yhden asian tähän lisätä, kun Ranskasta puhuttiin, että Ranskan vallankumouksesta tämä lähti tämä homma. Ja poliittiset myrskyt Britanniassa oli kovat. Ja siellä poliittiset piirit halusivat, että kun Ranskassa kuningas, aateliset ja papit ja kristityt mestattiin, niin tehdään sama homma täällä Iso-Britanniassa, heitetään kuningas pellolle. Koska katsottiin, että kuninkaan arvovalta niin kuin nousee Raamatusta. No, siellä oli tämmöinen kova poliitikko, lakimies Charles Lyell, joka mietti, että jos me saadaan Raamattu tuhottua, niin silloin me voitetaan. Hän halusi vapauttaa tieteen Mooseksesta, eli luomiskertomuksesta. Hän sanoi, että kaikki nämä kerroskivilajit, mitä Britanniassa on, niin ne on kertynyt niin kuin sentti tuhannessa vuodessa. Niin se sai niiden kerrosten iäksi miljoonia vuosia. Ja se ajatteli, että tälleen me voitetaan tämä. No Lyell, joka ei ollut geologi, hän oli siis juristi ja poliitikko, niin antoi sen kirjansa geologiasta Darwinille, joka lähti Beagle-laivalla maailman ympäri matkalla, joka kesti 5 vuotta. Niin Darwin luki sitä, ja Darwin näki Galapagossaarilla, että joka saarella oli vähän erilaisia lintuja, joka nyt on vaan muuntelu, ei sen kummempaa. Niin silloin Darwin ajatteli, että tämmöistä muutosta tapahtuu, ja hän sai ne pitkät ajat siitä lakimies Lyellin poliittisesta kirjasta. Ja tällä tavalla me jouduttiin siihen, mihin me jouduttiin. Plus, sen jälkeen tämmöinen mies kuin Karl Marx, joka on taustaltaan messiaaninen juutalainen. Saksalaiset liberaaliteologit tuhosivat hänen uskonsa. Karl Marx luki Darwinin kirjan, innostui siitä, kirjoitti pääomakirjansa marxismi. Oli niin innostunut, että se halusi omistaa pääomakirjansa Darwinille. Darwinin vaimo kielsi sen, kun se oli uskova tai unitaria
unitaristi, mutta kuitenkin tälleen ajatteleva. No, Mark sanoi, että Darwin antoi mulle niin kuin mahdollisuuden kirjoittaa pääomakirja. No, seuraava vaihe tässä näytelmässä oli Joseph Stalin, joka oli Gorin kristillisessä opistossa tarkoituksenaan valmistua ortodoksi papiksi. No, Stalin meni sitten välitunnille ja kuuli, kun kaverit kiisteli siinä välitunnilla, että onko Jumalaa vai ei. Että Jumalaa ei varmaan ole, kun tämä maailmassa on niin paljon pahaa. Tämähän on se yleinen argumentti. Me tiedetään, että se johtuu lankeemuksesta. Niin silloin Stalin sanoi näille muille kristillisen koulun oppilaille, että Jumalaa ei ole, Jumala ei ole hyvä eikä paha, koska Jumalaa ei ole, lukekaa tosta. Ja antoi niille venäjänkielisen Darwinin kirjan. Eli mies, josta piti tulla ortodoksi pappi, Darwinin kirja käännytti hänet pois ja tulos oli se, mikä me tiedetään. Ja voisin jatkaa tätä. Siihen tulee Mao, Hitler, Pol Pot, koko looginen systeemi. Ateistithan raivostuu, kun tämän sanoo, mutta näin se vaan meni. Ei tullut mitään hyvää tästä Jumalan pois työntämisestä. Mutta Britanniassa se ei onnistunut. Ei kuningas kaatunut mihinkään. Britanniasta on kristinusko Suomeen muuten tullut. Piispa Henrik tuli aikanaan. Kuningas Jaakon raamattu on se 3.8 raamattu, mikä on tuo edellinen. Ne. Sehän on suoraan käännös britti kuningas Jaakon raamatusta. Ja hyvä. Raamattu kansalle on kyllä nyt pikkasen parempi mun mielestä, mutta sen on makuasia. Mutta tälleen se niin kuin menee. Politiikkaa on. Se on hyvä niin kuin tietää tämä tausta, että mistä se niin kuin lähti. Että silloin oli tämmöinen, nämä siirtomaavallat, haluttiin niin kuin vallata Afrikka, ottaa siirtomaita, ryöstää törkeästi niitä kaikkia. Nehän luokiteltiin niin kuin ihmisen ja apinan välimuodoiksi, noin mustat ja Australian originaaleista maksettiin tapporahaa, koska niitä pidettiin sieluttomina niin kuin apina-ihmisinä, että tämmöinen homma ei ollut hyvä ollenkaan. Mutta tämä on synkkä historia, mutta siitä täytyy ottaa niin kuin opikseen. Että joo. Mä olen nyt rasittanut teitä tässä huomattavasti pitkään ja lääkärinä mä tiedän, että istuminen tappaa. Ei saisi istua yli 2 tuntia putkeen, niin se on ihan oikeasti vaarallista. Mutta niin. Jos on vielä jotakin kysymyksiä, niin. Niin, jos on. Niin, miten tämmöinen ihminen voitetaan Kristukselle? Mikä on tehokkain tapa? No, siinä on, niin kuin, se on kolmeosainen juttu. Että siinä on tämä, mistä me ollaan nyt puhuttu, niin uskon järkiperäinen puolustaminen. Koska usein ajatellaan, että se on vain jotain beduinien nuotiotarinoita, että ei Raamatulla ole merkitys. Uskon järkiperäinen puolustaminen esimerkiksi siten, että sä osoitat, että jokaisessa ihmisen solussa on niin kuin 100 hyllymetriä kirjoja, tekstiä, millä me toimitaan. Ja ne kirjat niin kuin sisältää sellaisen koodin, merkkijonan. Että tuohon päin luettuna siinä on yksi ohje ja sitten toiseen suuntaan luettuna toinen ohje. Että kuka on tehnyt tämmöisen? Uskon järkiperäiseen puolustamiseen lisää kuuluu myös tämmöinen tuore löytö, joka julkaistiin viime joulukuun 1. päivä. Mulla on siitä blogi tuolta seurakuntalainen.fi-sivulla niin kuin otsikolla Dinosauruksen veri oli aito. Eli löydettiin dinosauruksen luita, joista voitiin edistää taipuisia verisuonia. No, miten voi olla märässä hiekkakivessä luu, joka ei ole sisältä edes kiertynyt, ja siinä on taipuisia verisuonia ja verisoluja? Eihän se voi olla 65 miljoonaa vuotta, vaan mitenkään, vaan se on niin kuin ihme, että se on säilynyt vedenpaisumukset 4500 vuotta. Nämä on semmoisia järkiperäisiä puolustuksia, joita on paljon tuossa eläinkirjassa. Sitten toinen vaihe on oma uskoon tulo kertomus. Se kiinnostaa aina kaikki. Se on jännä juttu, että mäkin kuuntelen mielelläni, kun ihmiset kertoo, miten ne tuli uskoon, koska siinä on aika jänniä kertomuksia. Niin sehän on niin kuin usko aina Jumalan lahja, että kiitetään siitä, mutta se kertomus on kiinnostava, koska se on kaikille erilainen.
Eli uskon järkiperäinen puolustus, oma todistus ja sitten evankeliumi. Veren evankeliumi. Eli Jumala itse Kristuksessa tuli tänne kaikkien pilkattavaksi ja ristiinnaulittavaksi, jotta me voidaan pelastua. Ja se on kova juttu. Se on kova juttu. Mä sanon sitten, että joo, Jeesus ei ollut historiallinen henkilö. Mutta kukaan aikaansa seuraava raamatun tutkija, oli se sitten kuka tahansa liberaaliteologi, niin ei enää sano sitä. Koska Jeesuksen historiallisuus on varmempi kuin Aleksanteri Suuren tai Julius Caesarin historiallisuus. Koska se on paremmin dokumentoitu. Jeesus on ihan oikeasti ollut, kuollut ja hauta oli tyhjä. Juutalaisetkin vahvisti sen silloin samalla, koska he sanoivat, koska hauta oli tyhjä. Miksi ne olisivat muuten sanoneet, että opetuslapset varastivat ruumiin? Koska se oli tyhjä se hauta. Ja tämän takia, että hauta oli tyhjä, niin meillä on kumminkin 1 miljardi kristittyä tässä maailmassa. Länsi, täällä tapahtuu luopumus. Jumalan sanassa sanotaan, että Herran päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu. No se tapahtuu. Mutta miten se on muualla? Mistä maasta lähetetään tällä hetkellä eniten lähetystyöntekijää? Etelä-Korea, 30 000. Toiseksi eniten Nigeria, 5 000. Mulla on yksi lastenlääkäri Ukrainassa, joka sanoi, että täällä on Nigeriasta tullut tosi tulisia saarnamiehiä. Ne sanoo, että täällä on kymmenien tuhansien seurakuntiin ne on perustanut, koska ne julistaa evankeliumia. Ihmeet, merkit, ne on kovia. Sieltä kun ne tulee, niin siellä se etenee. Ja sitten kun evankeliumi on julistettu koko maailmaan, niin mitä sitten tapahtuu? Sitten tulee loppu. Jeesus sanoi tulemuksestaan, että Luukkaan evankeliumissa, että meininki on samanlainen kuin Noan päivinä, mutta myös Lootin päivinä. Mitä oli Lootin päivinä? Sodoma ja Gomorra. No sehän on täällä. Ei mun varmaan tarvii enempää selittää, mitä mä tarkoitan. Luotin päivissä me eletään. Kaikki niin kuin menee niin kuin kirjoitettu on, profetiat toteutuu, se on selvä. Mutta ei meidän niin kuin tarkoitus on muuta kuin julistaa tätä totuutta ja tavoittaa ihmisiä, ennen kaikkea rukoilla. Rukous on kova juttu ja sitä kannattaa käyttää, koska se toimii. Ei yksikään rukous jää Herralta niin kuin huomioimatta, kun se on rukoiltu jonkun pelastukseksi. Että se sitten toteutuu, sä et ehkä itse sitä näe, mutta se rukous kantaa niin kuin ikuisuuteen. Ja elää korkean kutsumuksen arvon mukaisesti. Se on just näin, että pitää niin kuin me ollaan kirjeitä, mitä ihmiset lukee. Ei ne meidän juttuja välttämättä kuuntele, mutta ne katsoo, miten toi elää. Että onko se niin kuin vakuuttavaa. Ja tämä on sellainen asia, juuri niin kuin sä sanot, niin pitää olla kärsivällinen ja lempeä. Raamatussa kehotetaan, niin ole lempeä. Ja sitten jos joku haukkuu saa, niin se sanotaan näin, leppeä vastaus taltuttaa kiukun. Eli riitaan tarvitaan aina kaksi. Et jos et suostu siihen, vaan annat leppeä vastauksen, niin se vastapuolenkin kiukku niin talttuu. Kannattaa lukea Raamattua ja myös vanhat testamenttia. Sananlaskut on hirveän hyviä. Salmit tietysti. Kaikki on hyvää. Jobin kirja on mielenkiintoinen. Jobin kirjassa on pisin sitaatti Jumalan puhetta koko Raamatussa on Jobin kirjassa. Hyvin mielenkiintoista, joka usein ohitetaan, ei lueta tätä Jobia. Se on jännittävä. Jännittävä. Sitten tuo materiaali, niin meillähän on materiaali. Ne on aika kova paketti, tuo tuommoinen eläimetkirja ja sitten tuo DVD, Evoluution akilleen kantapäät, koska ne on asiantuntijoiden tekemiä. Ja ne on ihan täyttä asiaa. Ja sitten tuo Luominen-lehti, niin mä uskon, että se on tärkeä, kun 4 kertaa vuodessa tulee niin kuin aina uudet. Viimeisimmät tiedot, jotka vahvistaa, että Raamattu on tosiaan. Näitä työkaluja voi käyttää.
Monet sanoo, että tuuri apu tästä luomisesta ei suinkaan, vaan se on tärkeä. Ei me voida niin kuin lähteä näistä miljoonista vuosista, se koko homma kaatuu niihin. Koska ei siinä ole mitään perustetta mennä näiden ateistien keltaan. Sanoo entinen ateisti.